No niin, nyt on mun vuoro sitten vaihtaa tää lampuun. Mä pääsen näyttää nää laitehyökkäjän nopeat kädet. Tästä lähtee. Ding, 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 ding. Noin. Sit pannaan tuolta. Niin. Miten heillä? Ensin repii rikki, eiks niin? Niin, nyt lyödään vielä toi tuosta päälle. Tingo. Toi vielä päälle. Nonne. Ei tää nyt ihan Hall of Famein päässä, mutta valo tähän tuli, se on meillä kaikkein tärkeintä. Me ollaan kuitenkin tämmönen aika valoisen familia.